tervehdys. Tervetuloa tänne Oivalluksia johtajuudesta jakson pariin. Mä olen Kimmo Kauhanen ja toimin asiakkuuspäällikkönä Rastor-instituutissa. Ja vieraaksi mä oon saanut tänne pitkän linjan radioammattilaisen Anssi Honkasen, joka on teille monelle ehkä tuttu tuolta radioiden kautta, mutta Anssi, sä oot paljon muutakin kuin pelkkä radioääni. Kerrotko vähän itsestäsi, mitä sä oot tehnyt ja mitä teet nyt? Joo, siis näin se on. Mun ääni tunnetaan taatusti paremmin kuin mun kasvot. Ja ei ole mikään ihme, mä tein siis monta vuotta nimenomaan radiopersoonana töitä. Ja teen edelleenkin siis pienen siivun Radionovassa, Radionova Klassikot nimistä ohjelmaa, mutta nykyään tämä radio-ohjelman tekeminen on itse asiassa tosi pieni osa mun työtä. Mä toimin siis Bauer Medialla sisällöntekijöiden valmentajana ja ylipäätään niin kuin audioviestinnän valmentajana. Ja musta on hauskaa, että vaikka tuossa oli pitkä radioura itsellä, missä itse toimin persoonana, niin itse asiassa se, mitä moni ei tiedä, että varmaan 10 vuotta siitä radiourasta mä itse asiassa koko aika unelmoin pääsystä tähän, missä mä nyt oon. Joo. Samaan aikaan ymmärtäen kuitenkin sen, että jotta voi valmentaa muita, niin se vaatii sen pitkän linjan kokemuksen, että on ollut ne kädet savessa, tietää miltä se radiopersoonana oleminen tuntuu, miltä se oikeasti se viestiminen tuntuu. Ja mä olin menisin sanoa tosi malttamaton, oli varmaan välillä malttamatokin, mutta mä ymmärsin sen, että nyt maltti on valttia, että kuljetaan tämä tie rauhassa ja sen tavalla valmentamisen ja sen isomman kuvan katsomisen aika tulee myöhemmin. Ja nyt se aika tuli sitten tuossa vajaa 3 vuotta sitten, kun mä koin, että nyt on se momentum ja nyt mä oon saanut tätä tässä tehdä sitten tosiaan vajaat 3 vuotta tätä valmennushommaa ja ylipäätään tätä niin kuin audioviestinnän kouluttamishommaa. Joo, sulla tosissaan on pitkä tausta tuolla niin kuin audiovisuaalisen viestinnän kouluttajana ja siellä maailmassa ja oot saanut paljon kokemuksia monelta eri radiokanavalta, niin ja sanoit, että 3 vuotta sitten sulla heräsi se kiinnostus, mielenkiinto enemmän siihen niin kuin valmentamiseen ja muuhun, niin miten sä oot siihen kouluttautunut tai valmentautunut tässä myöhemmässä vaiheessa? Oikeastaan niin kuin kiinnostus valmentamiseen heräsi jo vuonna, sanoisinko 2008, mutta joo, tosiaan se päätös, se, että nyt on aika, niin se syntyi sitten tuossa 3 vuotta sitten ja kouluttautuminen, mä sanoisin, että se on tapahtunut aika monella eri tavalla. Hirveän paljon oman työn analysoinnin kautta, hirvittävän paljon vierailuja ulkomaissa konferensseissa, kauhea kasa alan kirjallisuutta, ei pelkästään radioalan kirjallisuutta, vaan ylipäätään niin kuin viestinnän opiskelua. Tuossa tuli jossain vaiheessa siis business coaching maailman mukaan, opiskelin itseni business coachiksi. Sitä kautta tuli laajempi ymmärrys siitä, että miten ihmiset kohdataan ja niin kuin miten ihmistä saadaan sitä potentiaalia kaivettua. Se mullisti maailman. Ja toki sitten yksi iso kouluttautumista oli se, miksi me ollaan tänään täällä, eli nimenomaan Rastor-instituutti vastasi mulla siihen koulutustarpeeseen, että okei, mä handlaan tämän radion aika hyvin, mutta kun siihen ihmisten tavallaan ohjaamiseen ja ihmisten kanssa työskentelyyn liittyy niin paljon muutakin kuin se, että sä osaat sen asias. Ja siihen nimenomaan tarpeeseen tämä koulu vastasi mulla. Että miten isoja kokonaisuuksia pystyy hallitsemaan, miten omaa työtä pystyy johtamaan, miten strategisen tason koko niin kuin yrityksen strategisen tason pystyy ottaa huomioon. Ja you name it. Paljon tuli myöskin semmoisia asioita, mitkä oli aivan, siis esimerkiksi talousasiat, mitä käsiteltiin koulutuksessa, niin sinne mä menin kyllä ihan siis niin kuin häntä loimussa ja näin, mutta sielläkin opittiin tosi paljon. Joo. Kyseessä siis oli johtamisen ja yritysjohtamisen erikoisammattitutkinto, minkä tässä suoritit ja valmistuit nyt tässä 24 keväällä ja sieltä sulle tuli paljon oivalluksia, niin kuin sanoitkin ja silloin kun oltiin ensimmäisiä kertoja yhteydessä silloin vuosi sitten 2023 keväällä tuossa kun soiteltiin, niin sanoit silloin, että kun johtaminen kiinnostaa, mutta kun minä en ole johtaja. Niin muistan sen tunteen. Joo, tämmöisiä asioita keskusteltiin siinä, että mitenkä mä pystyn tämmöiseen tutkintoon lähtemään mukaan, että miten tämä soveltuu minulle, niin miten
sinussa on tapahtunut se tunnistettava muutos niin kuin tähän päivään, että mitenkä tuommoisesta tavallaan puhutaan passiivista suorittajasta tuli aktiivinen toimija, mikä se tänä päivänä on? Mä muistan itse asiassa tosi hyvin sen ajan, kun mulla oli syntynyt hirveä halu päästä Rastori-instituuttiin ja JYET-koulutukseen. Mutta mä olin itse asiassa vähän puoliksi hyljännyt mielessä, mutta enhän mä voi, kun mä en ole johtajapositiossa tai mä en ole esihenkilöasemassa oleva, niin tämä ei ole minulle soveltuva koulutus. Mä tiesin, että siitä olisi mulle hyötyä, mutta mä ajattelin, että mä en jotenkin täytä tunnusmerkkejä. Sitten me oltiin yhteydessä ja se niin kuin hyvinkin kannustava puheenvuoro, mikä sulta tuli silloin, avasi mulle, että aivan, että mä oon ajatellut itse asiassa aika kapeasti. Ja mitä tulee tähän niin kuin johtamiseen, niin en mä pidä mahdottomana ajatuksena lainkaan sitä, että tulevaisuudessa joskus johtajan positiossa, mutta että ehkä tärkeintä mun mielestä on se, että mä oon jo pitkään ajatellut, ja tämä ajatus on vahvistunut mussa vuosien varrella, nyt varsinkin niin kuin koulutuksen aikana muuten, niin on ollut se, että ei se johtaminen itse asiassa ole pelkästään se positio. Se ei ole se nimike, mikä on käyntikortissa, se mandaatti, jonka turvin sä tulet ja teet päätöksiä ja ihmiset kuuntelee. Se on tärkeää. Se mandaatti on tosi tärkeää johtamisessa, mutta mä pidän itse asiassa johtamisessa vielä tärkeämpänä sitä puolta, mitä mä oon nimenomaan lähtenyt hakemaan. Eli se, että miten sä saat ihmiset seuraamaan sua. Ja mä tarkoitan nimenomaan semmoista seuraamista, että he oma-aloitteisesti haluaa seurata sua, koska he kokee, että sä pystyt antamaan heille turvaa, sä pystyt antamaan heille lisää voimia, itsetuntoa, voimaa, tehdä oma työ paremmin ja löytää itsestä semmoisia voimia, mitä sussa ei kenties ole ollutkaan. Ja sitten kun tullaan tähän johtamiseen, niin mä tykkään ajatella myöskin sillä tavalla, että jos meillä on sanotaan vaikka 5 ihmistä erilaisilla positioilla, ja joku voi olla näistä 5 vaikka niin kuin toimitusjohtaja, ja joku voi olla päällikkö, ja joku voi olla jotain, mutta sitten kun me otetaan ne tittelit kaikilta pois, ja kaikki onkin yhtäkkiä samalla viivalla, hierarkisesti samanarvoisia, jos on pakko valita, ketä nuo ihmiset tuolla seuraa? Ja sitten kun se titteli riisutaan ihmiseltä pois, niin silloin tulee näkyviin ihmisestä nimenomaan se, mitä sä oot niille ihmisille antanut. Ja se on se maailma, mikä mua niin kuin johtamisessa kiinnostaa kaikista eniten, on se, että miten sä pystyt omalla toiminnalla, omalla käyttäytymisellä, ihmisten kohtaamisella ja niin edelleen ansaitsemaan sen johtajaposition. Mun mielestä johtaminen on aina jotain, mikä pitää ansaita. Ja se mandaatti tuo sitten ne, että sä saat tiettyjä asioita edistettyä, mutta mulle tämä on niin kuin tärkeysjärjestys. Ja jos joskus esimerkiksi tulevaisuudessa päätyisi johtajaksi, mä uskon, että tässä on niin kuin paremmat kannukset mennä johtajaksi, kun on tämän tyyppinen ajatusmaailma. Kyllä, allekirjoitan ton. Itsekin muistan tuolta omalta johtajuusuraltani semmoisen sanan kuin iloa, joka koostuu semmoista sanoista kuin innostus, luottamus, oppi ja arvostus. Eli näitä asioita, kun sä pystyt viemään eteenpäin siellä työyhteisössä tai missä tahansa niin se vie eteenpäin yksilönä ja sitten koko yrityksenä mahdollisesti. Mitä ajatuksia? Siis tuo oli niinku ihan huikea lista ja jotenkin mä huomasin, että mä jäin vielä siihen iloa-sanaan sen takia jumiin, koska siis jos sulla on omassa työnteossa iloa, eihän työnteko aina ole iloa tietenkään, mutta jos on niin pääsääntöisesti työ on iloista hommaa, niin jukoliste on kivaa ja niin pystyy löytämään semmoisia asioita, mitä ei sitten ehkä vähemmän iloisena pysty. Mun mielestä oli tuo niin kerta kaikkiaan upea lista. Joo, ja kyllä se niin tarttuu siellä niin kuin vuorovaikutuksessa, keskustelussa toisen kanssa, kun toinen innostuu ja on, niin se luottamus herää sitten siinä vastapuolessa. Ja tuo innostus on myöskin semmoinen, että jos me oikeasti alettaisiin miettiä, että minkälaisen ilmapiiri vaatii se, että ihminen innostuu, niin se vaatii aika turvallisen tilan. Se vaatii valtavasti luottamusta siihen, että ihminen uskaltaa innostua, koska meillä on varmaan aika paljon myöskin yritysmaailmassa semmoisia esimerkkejä, missä kun ihmiset pelkää, he eivät koe olevansa turvassa, niin sun on itse asiassa aika vaikea innostuukaan enää loppujen lopuksi mistään. Tai jos sä oot johtaja, niin sun on aika vaikea innostaa.
Joo, valtavan tärkeitä teemoja kyllä. Joo. Jos palataan tuohon tutkintomaailmaan, mitä sä kävit, ja siellähän kun on pakollinen tutkinnon osa johtajana toimiminen, niin sitten valitaan 2 valinnaista tutkinnon osaa. Ja sulla ne oli just nimenomaan henkilöstöosaamisen kehittäminen ja työyhteisön kehittäminen sitten, niin minkälaisia tuloksia sait sieltä niin kuin aikaa? Joo, tämä henkilöstön osaamisen kehittäminen, valitsin sen itselleni sen takia, koska se on nimenomaan mun tekemisen ydinalue. Se on se, mitä mä teen, henkilöstön osaamisen kehittäminen. Ja en lähtenyt kouluun sillä asenteella, että hei, että mä osaan tästä kaiken, vaan päinvastoin mä tunnistin, että vaikka mä teen sitä, niin täällä on salettiin semmoisia harmaita alueita, mitkä ei ollut mulla tarpeeksi fokuksessa. Ja itse asiassa näin juuri kävi. Ja mä huomasin, että siinä opiskelujen aikana tuli tosi paljon semmoisia ajatuksia, mitkä osittain liittyi semmoisiin teemoihin, mitkä mä tunsin jo, mutta mä en ollut ehkä tarpeeksi miettinyt niitä, jolloin kun mä nostin ne tavallaan oman prioriteettilistani kärkeä, aloin tutkiin tiettyjä teemoja, mä huomasin, että sieltä löytyi parempaa tuloksellisuutta ylipäätään. Ja yksi semmoinen itse asiassa asia, teema koulutuksessa, missä mä huomasin, että oli niin kuin aivan valtavasti konkreettista hyötyä, joka itse asiassa oli lääkettä mun heikkouteen, joka on se, että kun mä oon vähän taiteellinen luonne ja vähän tämmöinen innostun kaikesta ja vähän siellä sun täällä ja näin, niin se tuo mukanaan sen, että mä en ole ihan maailman järjestelmällisin tyyppi. Että siinä saattaa asiat olla vähän niin kuin hujan hajan ja sehän tuo sitten niin kuin varmaan moni johtajakin tunnistaa, että semmoista kaoottisuutta oman elämään. Koko aika on hirveä kiire, mutta sitten asiat ei oikein edisty. Niin tämä itsensä johtaminen oli semmoinen, mikä sai ihan valtavasti boostia mulla nimenomaan tämän koulutuksen tai Jyötin kautta. Ja mä opin niin kuin tekemään prioriteettilistoja, jäsentämään, että mikä tänään on olennaista, mitkä on asiat, mitkä mä voin tehdä huomenna, ja mitkä on sellaiset asiat, mitä mä en mieti tällä viikolla ollenkaan. Ja se niin kuin vähensi kaoottoisuuden määrää, lisäsi fokuksen määrää, ja musta tuntuu, että mä pystyin paremmin hyödyntämään omia vahvuuksiani nimenomaan. Nämä on ihan tämmöisiä niin kuin tavallaan aika yksinkertaisia käytännön asioita, mitä tosi moni ei tule vaan mietittyä. Ja mä oon itse asiassa, voin teidän ilokseni myöskin sanoa, että niin kun todella vienyt tätä itsensä johtamisen ilosanomaa meidän firmassa myöskin ihmisille, joiden kanssa mä teen töitä ja kertonut näitä asioita eteenpäin. Kiitos siitä, se on niin kuin iso asia, että sieltä on ollut ihan niin kuin konkreettista hyötyä, että sä oot niin kuin ihan selkeästi se huomannut, että mitkä ne sun heikkoudet on ollut siellä ja mitä oot päässyt vahvistamaan sitten ja vienyt asioita ja oot pitänyt arjessa mukana sitten noita, että ne helposti unohtuu, niin kun koulu on käyty tai jotain muuta, niin sitten ne on sitten tuolla laatikon pohjalla ja mitäs näillä, mutta sä oot selkeästi ottanut sen niin kuin arjen hallintatyökaluksi. Mä oon ottanut. Joo, ja itse asiassa sanoisin tuosta koulutuksesta sen verran, että mun mielestä tuo koulutus vaatii, että jotta tuo koulutus toimii, niin se vaatii sitä välillä aika ikävää itsereflektiota. Koska tuonne koulutukseen tullaan myöskin toteamaan, että ai niin, mä en ollutkaan täydellinen, mä en osannutkaan kaikkea. Ja mun mielestä se semmoinen niin kuin asenne, että juhlitaan joka ikistä asiaa, mitä ei tiedä, koska ne on niitä paikkoja, kun voi itse kehittyä, niin mulle itselleni jotenkin se, että mä tein paljon semmoisia löydöksiä, että ai niin, tämä asia, minkä mä oon kuvitellut, että mä osaan, niin tässä on tämmöisiäkin näkökulmia, niin se oli niin kuin upeata. Ja loppujen lopuksi opiskelujen jälkeen, niin kuin vaikka kuinka tunsi olevansa ihan hyvä, niin siis kyllä sieltä niin paljon parempana ja niin kuin viisaampana poistui. Ja se on paljon semmoista, mitä voi nyt jatkokehittää sit itsenäisesti ja oman työn lomassa myöskin. No, minkälaista tukea sä sait tuossa opiskelijan varrella? Minkälaista tukiverkostoa sulla oli sitten että mistä sä sait jeesiä muuta kuin meidän kouluttajilta tietysti koulutuspäivien aikana, mutta mitä muita tukihenkilöitä sinulla oli siellä arjessa mukana? Tokihan meillä on meidän niin kuin yrityksen, mulla on oma esihenkilöni, jonka kanssa voi sparrailla. Meillä on paljon superammattilaisia talossa, hirvittävä määrä erilaisissa positioissa, joiden kanssa on jaettu näitä ajatuksia ja vaihdettu. Paljon tuli, huomasin, että koulunkäynnin aikana puhuttu, että ei vitsi, tämmöinen tuli näin, ja sitten me ollaan niitä sparrailtu. Mutta tietysti niin kuin yksi semmoinen henkilö, joka erityisesti tuon opiskelun aikana oli aivan krusiaali, oli tämä niin kuin
työpaikan oma mentori, joka oli siis opiskeluiden edellytyskin, että on tämmöinen. Niin se oli se paikka, minne sitten säännöllisesti mentiin ja välillä tuskailtiin, että vitsi mä en osaa, että tämä on vaikeeta. Mentiin hakemaan nimenomaan sitä voimaa, pystyvyysuskoa ja jos oli jotain harmaita alueita, niin sieltä sai niihin täydennystä. Et se oli nimenomaan itselle, se oli osittain terapiaa, se oli sitä missä jotenkin asiat, se kauhean kokoinen kokonaisuus, mitä täällä tulee, niin kaikki vähän selkiytyi, ja sitten kun niitä tapaamisia oli tarpeeksi paljon, niin se auttoi pitämään oman opiskelun ja ylipäätään sen olennaisimman, eli sen työn, mihin nämä opiskelut liittyy, raiteilla. Tosi hienoja juttuja, ja tietysti sulla yksi hieno tunnustus, mitä viime aikoina tuli, tuo vuoden radioammattilainen 2024. 4 oikein niin kuin huippusuoritus, onneksi olkoon vielä niin kuin tälle julkinen tunnustus sinulle tosi huikea. Mitä sä ajattelet tästä? No, palkinnot ovat palkintoja, mutta kyllä siis en mä lähettäisi niin valehtelemaan, ettei se olisi tuntunut tosi hyvältä. Ja mun mielestä on jotenkin erityisen hauskaa on se, että kun mä ajattelin tämän Rastor-instituutin JYET-vuoden ylipäätään tämmöisenä niin kuin todella vahvana oppimisen ja itsereflektion ja itse tutkiskelun kaiken vuotena, milloin mä haluan löytää alueita, missä mä voin kehittyä ja viedä sitä kehitystä käytäntöön. Niin musta oli jotenkin hirveän hauskaa, että nimenomaan tämän vuoden päätteeksi seisoo siellä lavalla. Se pystyi, koska se oli jotenkin se niin hyvin kuvasi sitä, miltä musta tuntui. Ja se oli tietysti niin kuin valtavan iso kunnioitus ennen kaikkea tätä positiota kohtaan. Mä oon monelle ihmiselle, joiden kanssa tästä aiheesta puhunut, niin sanonut, että en mä varsinaisesti niin kuin itselleni ja omalle takareunalle niin kuin pysteä kaipaa. Mutta se, että tämmöinen täysin uniikki, Suomen ainoa positio, eli niin kuin radion tekijöiden, audion tekijöiden valmentajapositio, jota ei ikinä Suomessa ollut, ja niitä on tasan 1, ja se on toi mun positio, että se palkittiin, niin se oli mulle semmoinen hetki, että ei tässä ole turhaa töitä tehty, ja työ on tietysti vasta alussa, mutta se oli hieno välietappi. Joo, kyllä. Tosi hienoja juttuja. Mitä seuraavaksi? Tie on avoin, sulla on ajatuksia, että mihin haluat viedä sitä omaa osaamistasi ja missä haluat vielä kehittyä, missä nähdään Anssi Honkanen seuraavien vuosien aikana? Voi kumpa meillä olisi tässä kristallipallo, muakin kiinnostaisi vilkaista sinne, mutta ensinnäkin mä haluan kehittyä koko aika. Mä uskon olevani hyvin keskeneräinen tekijä. Mä oon mielestäni niin kuin hyvä työssäni, mutta mä tunnistan myöskin tosi paljon alueita, missä voi kehittyä. Yksi semmoinen osa-alue, mikä on kiinnostanut mua tässä niin kuin viimeinen 2 vuotta aivan valtavasti, on ylipäätään niin kuin audioviestinnän kouluttaminen. Ja huomaan, nyt mä en puhu pelkästään radiontekijöiden kouluttamisesta, vaan jos ajatellaan, että tämä, mitä me sun kanssa tässä tehdään, on audioviestintää. Mä yritän puhua jotain, joka kiinnostaa sua ja sä ymmärrät. Niin tämä on semmoinen, mitä mä oon tutkinut hirvittävän paljon. Ja kyllä mä voisin sanoa yhdeksi tämmöiseksi niin kuin tulevaisuuden tavoitteeksi sen, että pystyisi tämän oman position kautta auttamaan audioviestinnässä myöskin muita kuin pelkästään audiopersoonia. Kaikkia ihmisiä, jotka käyttää puheääntään työssään. Ja se on semmoinen suunta, mitä kohti mä koen, että tässä ollaan menossa. Ja tietysti toi coaching-maailma, eli ihan niin kuin business coaching on semmoinen, mikä kulkee tässä rinnalla myöskin. Ja viestintää tarvitaan kuitenkin koko ajan työelämässä, että se aina tuntuu olevan se käppi siellä joissakin työyhteisökyselyissä ja muissa, että viestintä ei toimi ja muuta. On se sitten visuaalista viestintää tai muuta viestintää siellä, että työyhteisön sisällä ei viesti kulje. Mun tekisi mieli sanoa, että don't get me started, koska mä arvasin, että mä saan sut tästä. Tämä on semmoinen niin kuin Pandoran lipas, mitä sä oot avaamassa, mutta mä yritän niin kuin pidätellä itseäni toteamalla vain, että mun mielestä tämä on aika isosti sanottu, ja joku voi tai jollain tutkimuksella kumota, mutta mä uskaltaisin heittää täältä niin kuin perstuntumalla, että valtaosa yritysten ongelmista liittyy viestintään. Jollain tavalla, koska hirveän usein on sellaisia tilanteita, että ihmisillä on itse asiassa tosi hyviä ajatuksia ja niin kuin hyviä aikeita, mutta ne viestitään niin huonosti
Tai pahimmillaan niitä ei viestitä ollenkaan, jolloin syntyy olettamuksia, ihmiset projisoi omien tunteidensa kautta viestejä, jotka saa vääriä sävyjä, ja kaikki muuttuu. Joten jos me ihmiset kehityttäisiin paremmiksi viestiöiksi, niin tämä maailma olisi parempi paikka. Sitä minä haluan olla mukana tekemässä. Kiitos Anssi. Kiitos. Näihin sanoihin on hyvä päättää tässä. Ja mikäli sinua resonoi Anssin tarina ja tarinat opiskelusta, niin käy tutustumassa meidän nettisivuihin ja katsotaan, miten sinulle saadaan aikaan tunnistettava muutos. Minä olen Kimmo Kauhonen ja vieraanani mulla oli radiopersona, ammattilainen Anssi Honkanen. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos.